No niin, tänään testissä vuosimalli 2012 125 CR Husqvarna. Ups varma. Ui. Täällä Roosinpohjassa testaillaan tänään. Ajellaan varovasti aina pyörällä. Katsotaan mitä reittiä keksittäis mennä. Samalla kaverilla oli ennen se 2,5 RMZ, mitä mä viime syksynä ajelin ja tykkäsin sitä kovasti. Ja sen he myivät ja osti tällaisen Husqvarnan bussen. Ihana äänet tässä ainakin on. Ja tässä on joku 34-35 tuntia tuntimittarissa, eli melkein pakasta vedetty vieläkin. On ihan amatööri kuskia nyt, kun ei oo pitkään aikaa tullut ajettua täällä tällaisella rossivehkeellä, niin on tää aika mielenkiintoista. Täällä on todella märkää tää maasto vielä. Ja yritän olla kaatumatta. Vapaata etsimässä Hussa CR:n kanssa. Eli tän näköinen peli kyseessä. Ihana 125 kaksitahti piikkinen. Löytyy leipää ainakin tarpeeksi. Siisti peli. Täytyy todeta, että on muuten oikeasti aika avara konetila. Että jos tähän täytyy joskus remppaa tehdä, niin on muuten helppo huoltaa. Tämähän on vielä ihan mekaaninen kone käytännössä, että tässähän ei ole mitään isompia sähköjä. Ei ole sähköistä pakoa kuin säädintä tai mitään. Periaatteessa vähän toimintavarmempi peli. Hyviä puolia tästä pyörästä nyt heti alkuun. Tämä tuntuu todella kevyeltä ja ketterältä. Tämä pyörähän on rakenteeltaan todella kapea. On kyllä niinku kevyt ja ketterä. Varmasti täytyy ajaa, että pysyy hanskassa tällaisella harrastelijalla, joka ajelee puolen vuoden välein. Ui. Kokeillaan päästä tänne tielle vähän vedättää. Mä osaan ajaa vaan suoraan lujaa, niinku oikeastaan kaikki muutkin. Että aika iloinen peli kyllä joo. Aika ihana peli. En tiennyt, että tarvitsee ikinä Husset sanoa tätä, mutta tää tuntuu aika hyvältä peliltä kyllä. Pakko aina kaksi tahdilla ihan suotta rämpytellä kaasua. Ei tää keuli täällä oikein, kun tää vaan sutii täällä. Jos joskus ostan tämmösen, niin pitää varmaan ostaa madallussarja samalla. On kyllä ainakin lyhyet välitykset, jos ei muuta. Vähänkin kostee tie, niin kyllä tää täällä sutii. Erittäin miellyttävä peli kyllä ajaa. Onneksi ei ole ylimääräistä rahaa tällä hetkellä sijoitettavaksi, että muuten mullakin voisi olla tällainen 125 Husqvarna tallissa. Mä oon positiivisesti yllättynyt kyllä, minkälainen pyörä tää ajaa. Ajotuntumaltaan just sopiva. Ohjaustanko tämmönen kapea lähellä kuskia. Sopii siellä, missä vähän lyhyemmältä. Hauska vekoti, mutta pitää palauttaa varmaan ennen kuin satuttaa itseensä.